silloin alustaa ollaan säädelty jo ekoilla testeillä, eli käytiin silloin ennen Irlantia ajaa tuolla täällä Lapualla ja sitten Pesämäestä iskareiden säätöjä ja vähän vakaajia ollaan koitettu, että miten vaikuttaa käytökseen ja pitoon. Sitten Pesämäellä säädettiin silloin paljon ohjausta, että mä halusin sinne kasteriin lisää, että ratti pyörii sitten sillä lailla kun minä siitä tykkään. Ja nyt tultiin sitten samalla, että kun tää sumppuhomma kokeillaan, niin kokeillaan Ackerman säätöä, että siellä on ollut Ackerman 0 palikat nyt keulassa ja nyt laitettiin niin nyt laitettiin, eli niitä Weissfabissa on 0 milliä ja sitten 3 milliä ja 6 milliä, niin laitettiin 3 milliset nyt, eli saatiin sitten se tilanne, että meillä on niinku staattista harjoitusta vähemmän, eli kun auto menee suoraan, niin pyörät ei harita niin paljon. Meillä oli aika raaka harjoitus siellä niillä Ackerman 0 palikoilla. Ja nyt se tuntuu taas vähän paremmalta, että ja pitoa tuntuu olevan hyvin. Että nyt vielä yhdet ekstremet ajetaan pois, ne on nyt viimeiset mitä on. Säästellään noita valinoita niin paljon kuin pystyy. Mutta varmaan niilläkin pitää vielä yksi sessio ottaa, että se on sitten viimeinen ajo ennen Itävaltaa. Mutta hienosti toimii toi kuivasumppujärjestelmäkin, että öljynpaineet on tosi vakaat, että semmonen tuossa ajaessa niin sanotaan, että 4,5–5,5 baaria pysyy niin kuumalla kyydillä koko ajan öljynpaine. Tyhjäkäynnillä tietenkin sitten laskee vähän, mutta on tosi vakaat, ettei tule puolenvaihdoskaan mitään heittelyä niin kuin ei pitäisikään tietenkään. En mä nyt oikein mitähän muuta. Eikä siinä nyt tullut jo kaikki oleellinen.